Virsiä me ollaan paljon tanssittu just tuttuja virsiä sen takia, että siinäkin, että jos johonkin tuttuun virteen niin ottaa jonkun vaikka avaava hengitysharjoituksen. Tai niin kuin meillä on paaston ajan rukousta käänny puoleeni Herra ja ole minulle armollinen. Senhän voi sanoa niin kuin näin, niin kuin se kirkossa aina sanoo, että käänny puoleeni Herra ja ole minulle armollinen. On se ihan eri asia niin kuin sanoa käänny puoleeni Herra ja tällä venyy koko ajan. Sitten kato sisäänhengitys ja uloshengitys. Siinä niin ohjataan kaikki se. Käänny puoleni Herra ja ole minulle armollinen, koska se käsikin kääntyy. Se on ihan eri asia. Tai joku tuttu virsi just, että jos mä matkamies mä oon ja siinä tehdään semmoista keskiaikaista pyhiinvaellusaskelta vaikka. Niin siinä ne on, niin liittyy tällaiseen meidän elämänmatkaan ja ne on semmoisia syviä asioita. Mä väitän, että tämmöisiä tiedostamattoman alitajunnan asioita, mikä meillä on kaikissa, mikä on virsissä, Raamatun teksteissä, ylipäätään monien meidän eri elämän kokemuksissa, niin se tanssi on niin semmoinen, siis ihminenhän on tanssinut kuulemaan nämä tämmöiset niin kuin tutkijat sanovat, että jo ennen kuin on puhunut. Ennen kuin ihminen on ollut niin lajikehityksessä siinä vaiheessa, että se on pystynyt kunnolla sanoja muodostamaan, niin se tanssi on ollut se yhteisöä vahvistava ja yhteisöä koossa pitävä tekijä. Ja se on helppo uskoa, että vain sellaiset yhteisöt on menestyneet, jotka on tanssineet yhdessä.